4/5 suomalaisesta kärsii jossain vaiheessa elämäänsä selkäkivuista. Tarkkaa syytä ei aina tiedetä. Kyseessä voi olla selkäsairaus, infektio, ischias tai vaikkapa noidannuoli. Useimmiten kysymys on kuitenkin ohimenevästä kiputilasta, josta voidaan parantua muutamassa päivässä tai ainakin viikossa. Asiantuntijat sanovat, että tärkeintä on, että kotiin ei jäädä makaamaan. Sängystä noustaan ylös heti kun se on mahdollista, ryhdytään arkiaskareisiin ja sitten kun kipu sallii, kuntouttamaan selkää. Tänään olemme hyvän olon lähteellä turkulaisessa Silver Plus -kuntoklubilla. Selkävaivoja on monenlaisia. Kun kävelee ulkona, selkä lähtee puutumaan. Jos seisoo, ei jaksa seistä, se ikään kuin väsyy. Tai jopa yöllä sitten rupeaa herättelemään. Yleensä se on elämäntuomaa, elämäntapoihin liittyvää. Siellä on hyvin paljon erilaisia syitä. Liikkumattomuus, aineenvaihdunta, tupakointi, stressi. Yleisin virhe on se, että kun selkä rupeaa särkemään, niin lopettaa sen pienenkin liikunnan, ja kun pitäisi nimenomaan tehdä toista päin. Mutta se, mikä sai tosiaan mun liikkumaan, niin selkäsärky. Tee pientä liikettä siinä. Niin nyt sä huomaat täällä. Täällä selän ojentaja nyt aktivoituu voimakkaasti. 90% selkäkivuista voidaan ennaltaehkäistä. Ja se on jotenkin ikävää, että se on niin kuin tavallista se selkäkipu, koska ennen vanhaa sitä ei ollut, kun me tehtiin paljon töitä, liikuttiin ja käytettiin sitä rankaa. Heijaat itseäsi sieltä ylös, lasket alas ja purista. Tämä on esimerkiksi hyvin yksinkertainen liike ja Peffa ei nouse lattiasta ylös ilman, että toi suora vatsalihas ei siellä toimi. Ja tämä on hyvä tukiselle. Kipeä selkä toipuu vähän niin kuin muutkin raajat pienellä viiveellä. Eli jos on hyvin tämmöistä akuuttia kipua, niin antaa sen selän rentoutua ja vähän rauhoittuu, ottaa siihen muutaman särkylääkkeen ja ehkä lämmöllä hoitaa sitä ja sen jälkeen lähtee kevyesti venyttelemään ja kun kipu on helpottanut, niin sit aktiivisesti liikenteeseen. Lihastreenejä, liikkuvuutta. Eli liike on lääke. Ja monipuolinen rangan käyttö, liikkuvuus ja venyttely ja ravinto ja stressin välttely.